Niin, eli sä haet eduskuntaa. Ensi kevään. This will be the case. Yeah. Okei, okay, Klaus, onko sä ready? Joo, kyllä. Tää aina alkaa tällä, että mä tuun jotain ympäriinsä ja katon, että onko mä unohtanut jotain. Oot sä ready? Joo. Bagar Diar, tervetuloa keskusteluohjelmaan. Kiitos, että pääsin tulemaan tänne. Kuka sä oot? Mistä sä tuut? Mä oon Bagar Diar. Mä oon stadilainen, en mä tiedä. Kuin vanha sä oot? 24, just täältä. Eli 98 vai? 98. Joo, joo, joo. Muistat sä, minkä ikäinen sä oot ollut, kun sä oot eka kertaa ajatellut, että mä haluan tehdä jotain, mikä näkyy, tai mä haluan tehdä jotain, jos tulee jälki, tai mä haluan tehdä jotain, joka on silleen mua ulospäin? Musta tuntuu, että se on ihan skidistä asti. Tai silleen mä oon aina halunnut näkyä, ja silleen, että ihmiset kattoo mua, kiinnittää huomioon. Mut sä tein se huutamalla, vai oot sä halunnut se silleen, että se, niin kuin, että se miltä sä näytät tekee se? Että mä näytän sen silleen, että mä en mukaan edes haluaisi. Niin, aivan. Tai silleen, koska kyllä mä aina jossain päiväkodissa mä olin niin leija. Tai silleen, mä näytin joltain näyttävän. Ja sitten mä muistan, että mulla oli päiväkodissa jossain niissä päiväkotikuvissa, mulla oli silleen joku, mulla oli foodispaita, sen päällä korispaita, jotain ihmettä, että se settii päällä. Oot sä ollut onks vaatteet ollut tietyllä tavalla sulle se keino skidista asti? Joo, joo, on. Se on aika helppo keino erottua. Onko se legendaa, mutta et normiäijä ei ole siistiä, että se liittyisi vähän suuhun? Joo, kuulemma, että se on musta inspiroitunut kuulemma. Kuka sit kantaa vastuu? Eikö se ole Nosh, musta Nosh? Tai en mä tiedä. Ja sit Nosh ehkä työntää sitä vähän siis, fisuun. Joo, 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 joo. Mä en tiedä, mutta mä muistan Nosh aina huusi sitä, kun se näki. Normiäijä ei ole siistiä. Joo, aina. Mä kävelin vaan jossain foorumista, mä kuulen sen jostain. Ja nyt Noshin storissa oli, että joku oli ottanut sen tatuoinnin. Joo, joo, ihan kipeä. Tiedätkö, kellä se on? Ei mitään hajua. Mäkin olin yhdessä vaiheessa ottamassa. Tai mun frendi sanoi eka, että se ottaa sen sitten. Ei mä voi ottaa niin. Mä menen, että se ottaa sen. Jos se ei ota sitä jonkun vuoden sisään, niin mä otan sen. Jonkin jalkaa sitten. Joo. Niin se on kyllä hyvä muistutus. Joo, niin on. Mä muistan, mä oon ollut 4. luokalla. Mun koulussa oli opettaja, joka oli mun mutsin sisko. Joo. Niin se vei mut opettajahuoneeseen näytille, että kattokaa mitkä housut täällä pojalla on. Mä olin tilannut mun mutsilta, mun mutsi oli tehnyt verhoista, jotka oli kukkakangasta, niin se oli tehnyt niistä housut mulle. Et mä muistan kyllä tonne, että se oli lapsesta asti se, että niinku, et miksi meidän pitää pukeutua silleen, kun kaikki muut pukeutuu, että kun on rajaton mahdollisuus pukeutua jotenkin muuten. Muistat sä eka kerran, kun se, että sä halusit pukeutua sillä tavalla, että se huomataan, aiheutti jotain ryppyä tai joku ei ole luokoa sen kanssa? No kyllä, joo, varmaan just joskus. Ei ilonkaan päiväkodista, ei tuonnikaisen kukaan, ei mikään ollut sillä. Silloin ei välitetä. Joo, ei välitetä, ei mikään ollut outoa. Pystyi tehdä mitä vaan, syödä matoa ja se on ihan silleen. Niin musta tuntuu varmaan joskus ehkä ala-asteella tai yläasteella. Mutta ei silloinkaan ikin pahemmin, vaan joku on joskus heittänyt läpää. Mutta kyllä yleensä mä oon saanut enemmän silleen nostatusta siitä, että mä oon pukeutunut jotenkin eri tavalla. Millainen teidän perhe on? Mä tunnen sun isosiskoa vähän, mä tunnen sun isoproidia vähän. Millainen meininki teillä oli himas? Meillä oli himas. No himas just, kyllä mä sain just vapaasti tehdä mitä mä haluan. Ja siinä mua ainakin just silleen puskettiin eteenpäin just tekee kaikkea tommoista. Niin kuin oman näköisiä joo, asioita. Joo, joo, huolella. Ja kun just etenkin Ibu, se aina näytti mulle kaikkia siistejä juttuja. Silleen mun siskokin Fatu, kaikki aina silleen on vaan puskenut just ole omanlaisen. Tai silleen, ei oikein ollut mitään kauheasti rajoja. Mihin sellainen luonne tai sellainen kiinnostus purkautui susta ennen kuin sä aloit tekemään sit myöhemmin vaatteet omalla nimellä? Mitä kaikkea sä oot tehnyt? Ihan joskus, mä koitan tehdä musaa silleen, ihan junnon. Kyllä se vieläkin välillä räppää. Joo, niin joo, välillä. Mä näin sut mollikästis. joo, vahingossa mä en päädy räppää. Tietysti jotain musaa, mä piirsin tosi paljon joskus junnon. Tai mä piirsin niinku mangaa junnon, koska mä fiilasin Dragon Ballista niin paljon. Yhdessä Dragon Ballissa on mun piirtämä Goku kanssa. Kun se oli silleen, silloin kun Dragon Ball julkaistiin, niin sit fanit sai lähettää sinne niitä omia piirroksia. Ja sit nää julkaisi niitä. Niin yhdessä Dragon Ballissa, mä muistan, mä olin yhdessä Dragon Ballissa, silloin kun mä olin 5 vuotta mä lähetin sinne. Onko sun tallessa? Joo, on. Mulla on se sivu.
Niin siinä on mun piirtämä Goku siellä, se oli siistiä. Mulla on tuolla yksi Trasheri, jossa on mun kuva. Oikeesti. Trasheri, se oli semmoinen samanlainen ympäri maailmaa jengi, se laittaa niitä skeittaus- tai lumilautailukuvia. Niin sit siellä on sellainen, ja sit se oli iso juttu, mä menin kioskille ja sit mä sellaisia yhtäkkiä siellä on. Joo, mullekin se oli ihan sairas, kun se kuva oli siinä. Siinä oli mun ja sit mun broidin. Wow. Me molemmat lähetettiin, sitten me pääsi siihen, se oli ihan fitun siisti. Ja oliko se kansainvälinen vai suomenkielinen versio? Suomenkielinen versio, joo. Nice. Sit me väriteltiin niistä kirjoista, tietysti, kun ne oli mustavalkoisia, sit mä väritettiin ne. Silleen, se oli hauskaa. Mut toi on varmaan eka semmonen luova juttu, mitä mä oon kunnolla tehnyt, just piirtäminen. Missä päin Helsingissä kasvoit? Munkas. Mä asuin siinä Munkas, niinku just siinä sillan toisella puolella. Sitten mä pyörin just Munkas ja Pikkikses mun lapsuuden. Ja onks se porukka, josta myöhemmin tuli Töyskruu, tai se porukka, joka tuntuu ulkopuolisen silmin, että se oli se jengi, joka auttoi teitä kaikkia, jotenkin rohkaisi toisiaan ja tekee asioita? En mä tunnu ketään niitä sillä. Mitä kautta toi porukka syntyi? No musta tuntui, että töissä oli jo ja sit mä vähän niinku liityin siihen vielä. Tai töissä oli jo silloin, kun mä olin hengään niitten kanssa. Ja sä tutustuit niitten kanssa jossain netissä? Joo, siitä, siis mä tutustuin Vladiksi ja sit Vladis vähän niinku otti mun mukaan. Hmm. Silleen kutsui mut hengään. Ja sit siitä lähti mä vaan hengään niitten kanssa. Onks noi Pikkiksen junnut nykyään sun tuttui? Joo, on. Kaikki. Kyllä noi kaikki mun vanhat kaverit on vieläkin mun kaverit. Kyllä mä niittenkin kanssa, tai silleen pyörin vähän niinku kaikkien kanssa, mutta kyllä meillä on meidän oma porukka sieltä. Mutta sitten noi Ghetto Babyt ja noi? Ei, joo, kyllä nekin on mun kavereita. Ne on mun kavereiden pikkuveli. Niin, aivan. Tai silleen. Koska ne on tuolla nuorempi, nehän on jotain 18-vuotiaita. Niin on. Niin ne on just hassu, ne on kaikki mun friendien pikkuveli. Miltä susta on tullut katsoa sitä, kun niiden oma meininki poppaa ja sit se on välillä aika sähäkkää? Niin, no en mä tiedä. Niillä on aika villi meininki joskus. Niillä on silleen, mä tiedän, ne tekee nyt hyvää juttua. Hmm. Tai ne koittaa. Hyvä, että ne tekee tommoista. Musta tuntuu, että se musa tulee menee pitkälle. Joo, ja sitten on ollut kaikki niin kuin siistin näköisiä myös niiden omat merkkijutut ja kaikki tollaiset. Niin. Että siinäkin on semmoinen niin kuin itseilmaisun meno samalla lailla kuin siinä musassa. Ja se on makeaa, että ne on vielä independent. Mm. Koska ei ole kauhean moni artisti, jotka on independent kumminkaan Suomessa. Niin. Ja ei tule ketään mieleen ja sille ei vaan menestyä millään tavalla. Joo, mä rakastin sitä, kun Black Flag sanoi siinä Mollycastissa, kun ne kysyi siltä, että miksi et saa levyyhtiöllä, niin sitten se vaan sanoi, että miksi mä antaisin jonkun muun sanella, mitä mä teen. Mut ne on kans nuori, sielläkin niin on tää asenne, tiiä. Tai just tota Tommas. Sen jälkeen, kun se oli sanonut sen, niin seuraavassa oli se, mitä sä sanoit, miksi kukaan ei buukkaa mua keikoille. Joo, eikö niin? Se sanoi, että broidi, että jos haluat hoitaa kaiken itse, niin sit sun pitää hoitaa kaiken itse. Mutta muutenkin, ne on nuorempia äijä. Mä halusin Suomalle, mulla on viesti tuolla venaamassa, että se laittaa mulle viesti, että voidaanko minä ja pari muut jäbää tulla. Ja sit alkoi Ramadan ja sit se jäi jalkoihin. Eli oli sen tulos tänne? Ne oli tulos tänne. Kela. Niitä oli tulossa ihan silleen hemmoposti. Ei, kun me oltiin viestitelty. Onko sun mieli, mitä vittu, ihan kun ne on kattanut. Ei kun kahden jakson tänne, jos sä puhut jostain. Mä mietin, että ei ole mahdollista. Okei, mutta ehkä ne katsoo, kun nyt on Pikkiksen oma jäbä. Niin. Jos sä katot tän, niin halaat you boy, mä venaan. Eikö mun pitää laittaa sille viesti, mutta siinä oli niin hyvä meno, just me ollaan jotain viestitelty inboxiin ja sitten mä kyllä fanitan niitä. Nyt se oli ilmeisesti saanut ekan keikkansakin, kun se valitti siinä Mollycastissa, että sille ei ollut keikkoa, mutta nyt on ollut. Mut oikeesti se eka keikka oli Vitulle ja täällä After Partys. Meillä oli siellä Arabian rannalla, siellä Sillaalla ne bileet. Tuossa skeittiparkilla, tuossa ihan vieressä. Joo, ne silleen laittomat bileet. Niin just. Se heitti siellä jonkun biisin. No se eka virallinen keikka. Ja se oli toissa kesän vai viime kesän? 2020. Mulla menee aina vuodet se. 2020. Niin just, koronavuosi. Joo, koronavuosi. Joo. Kun me puhuttiin tässä ennen kuin me alettiin tekemään tätä, niin me puhuttiin sosiaalisesta mediasta, siinä osallistumisesta ja muusta. Oliko sosiaalinen media sulle, että jos sä kelasit, että sä menit päiväkotiin silleen, että sulla oli futispaita ja korispaita päällekkäin, niin oliko sosiaalinen media sulle vähän niin kuin saman jatketta, että sä pystyit jollain tavalla ilmaisemaan itteesi ja sun tekemisiin siellä? Joo, kyllä huolella. Tai silleen, mä heti ainakin kaikki IRC-galleriat ja nää, mä tein huolella haltuun. Hmm. Siellä mä en postelin. Ja mä muokkailin jotain, mä tein jotain ihmekuvia koneella. Mulle ja mun frendeille, mitä me sit postattiin. Koet sä, että se mitä sä oot tehnyt nyt viimeisen pari vuotta ja se, että on Babyface Bugs ja jengi tietää, kun on Babyface Bugs, niin onko se peru ja sieltä IRC-galleriasta asti? On. Kyllä mulla on se sama meininki vieläkin. Oliko sun nimi Babyface Bugs siellä? Ei, se oli Superkassu. Superkassu? Ja mua kutsuttiin Kassuksi silleen ihan junnon. Miksi? Koska mulla on... Siis mun koulukuviskin lukee Kassu, jotka on ala-asteella. K-A-S-S-U. Joo, K-A-S-S-U. Se oli sen takia, mun nimi on aina ollut Bakari kyllä oikeesti, mut mun perhe kutsui mua Kassuksi. Se tuli niinku Kasper Haamosta, koska mä olin niin iso pää.
Sitten mua kutsuttiin kassuksi ja mä en ikinä tykännyt siitä nimestä. Mä oon mikään kassu, mä oon baka, tiedätkö? Oot sä nähnyt Kids-elokuvan, josta Suprami teki kolmeksi pari vuotta sitten, mutta siinä on Casper. Joo. Casper the friendly ghost. Se ei ole niin friendly, mutta se on sitten kassukaan. Mut sit kun meni yläasteelle, mä sanoin, että ei mä oon baka, niin se alkaa laittaa kassu. Oliks Irk-galleria jo sellaista, että kun sä olit kassuna siihen superkassu, niin oliks silleen jo, että Helsingissä alkoi jengi tunnistaa naamaa, joita sä et tiennyt? Joo. Tai musta tuntuu. Koska kyllä meillä oli jerkattiin. Sitä tanssityyliä? Joo. Meillä oli jerk-ryhmä, niin jengi ties meidän jerk-ryhmä. Hmm. Kaikki stadis jerkkas, sit kaikilla oli eri ryhmiä. Kyllä meidän ryhmä meillä oli silleen feimi vähän. Mikä teidän posten nimi oli? We Fresh. We Fresh? Yeah, We Fresh. Se oli hullu. Meillä on YouTubessa videoita huolella. Löytyykö ne vielä? Ei, joku poistanut. Meidän ryhmäläinen poisti. Niin. Se ei ollut valmis seisoo. Niin joo, ei. Se poisti ne varmaan silloin, kun siitä tuli tietysti noloa. Eli varmaan kuin 3 vuotta sen jälkeen. Onko se ollut silloin, jos sanotaan, Irk-galleria ollut ehkä 10 vuotta sitten, 13-14 vuotiaana tai jotain, niin alkoiko siitä jo sellainen meininki, että tietyllä tavalla, että jos ennen internettiä, jos sä kelasit sun vaatteet tai sä kelasit muuta, niin se oli vähän tarkoitettu siihen niin kuin koulun pihalle ja siihen. Mutta onko sulla ollut jo siitä 14-vuotiaasta asti se kela, että tää on koko stadille tai tää on tietyllä tavalla niin kuin koko se juttu, kun lähden ulos? On. Tai just kyllä mä oon tahallaan vähän kävellyt enemmän tai ulkon, vai jengi näkee mun vaatteet. Tai silleen, että mä menen kiertoreittiin himaan, että ihmiset näkee mun vaatteen. Koska mun se fitti menee turhaan, näin mun mielestä. Että jos mä kerran oon näin leijä. joo, niin kyllä ne tietysti pitää nähdä se. Mä kävelen vähän hitaammin. Kun me alettiin skeittaa, mä alkanut skeittaa 90 tai 89. Ja sit koko ysärin oli roikkuvat housut ja sit oli pipo ympäri vuoden ja kaikkea muuta. Ja sit se oli niinku jatkuvaa suunsoittoa. Aina joku huusi, että nosta housuita, laske persettä tai miksi sulla on pipo pääs kesällä tai jotain. Koet sä teidän sukupolvi? Ootko sä saanut kuulla siitä, että sä pukeudut eri lailla? Joo, huolella. Tai just silloin kun me jerkattiin ja me esimerkiksi käytettiin vitu hassuja vaatteita. Niin eikö siihen kuulu vähän sellaisia tosi isoja housuja? Silloin oli tiukat housut. Eiku niin, se meni. Joo, tiukat housut, jotka roikkuu. Ja sit sulla jotkut, tai siis oli vitu värikkäät vaatteet. Joo, se LV-vyö, mutta ei ollut vielä rahaa siihen. Joo, tyyliin. Tiedätkö silleen, että silloin oli vaan värikkäät vaatteet ja sit semmoset silmälasit, missä ei oo tehoja. Joo. Sellaiset niinku Ray-Ban silmälasit, missä ei ole tehnyt. Niitä kutsuttiin jerk-laseiksi. Ja sitten jotkut värikkäät, sellaiset, ei vanssit, vaan ne, mitä me saatiin Mikmäkistä, tiedätkö? Oli ne niinku vanssit. Ei kun vanssin, se oli Mikmäkin omat. Ne maksoi 20, mutta ne näytti niiltä vanssit. Vähän niinku feikki vanssit. Niin. Ja ne maksoi 20, niin niitä pystyi ostamaan kaikki eri värejä. Oliko silloin So You Think You Can Dance? Se jenkkiohjelma. Tiedän. Oli. Mut siinä ei ollut tota meininkiä. Joo. Se oli vähän eri. Mä muistan, että niillä oli jotain sitä niinku neonväriset semmoset Ray-Ban lasit. Joo, niin toikin oli toi jerk meininkin. Ja sitten se suora lippis. Joo. Ja sitä menoa. Jep. Se oli vitu hauska. Tai siis... Niin kävittekö te jossain Glorias tai Stoas? Joo, mä oltiin aina Glorias. Shoutout Kevin Tandu. Kevin Tandu järkkäsi bileet, sit me käytiin niissä. Mun eka duuni tai mun eka homma, mitä mä oon tehnyt, on, että Kevin Tandu laittoi mut jakaa flyereet kampis. Gloria. Joo. Fly kui. Mä olin joku 12. Sitten mä olin kampis ja mä jäin flyereet kaikille. Mun eka duuni oli 11-vuotiaana flyereet, mutta autien tuulilla se ei torniossa. Niin, ne ei ollut klubi, vaan se oli semmoinen joku matkailutavarakauppa tai jotain, niin flyereet autien tuulilla se. Missä? Torniossa. Ootko Torniossa? Mä oon sieltä kotoisin. Mitä hittoa? Sieltä, mä luulen, että sä niinku stadista. Oon me muuttanut tänne jo 19, 18, no niin, okay. 16, 17. Heti kun me pääsin yläasteen jälkeen, me muutettiin tänne skeittaa. Sitten mä kävin lukion loppuun siellä pohjoisessa. Niin kaikki skeittarit muuttaa stadiin. Niin muuttaa. Mä oon miettinyt stadista, kaikki skeittarit on Oulusta ja niin, Jyväskylästä huolella. Kyllä niissäkin on sille edelleen hyvät skenet, mutta sitten jos sä haluat skeittaa täysillä, kyllä täällä on eniten spotteja. Niin, täällä on urbaani, niin kuin tämmöistä kaupunkiarkkitehtuuria, niin täällä on eniten tekemistä. Jep. Oliko teidän posse skeittareit? Joo, oli. Mäkin skeittasin. Mä skeittasin yhden kesän. Eikö varmaan 2 kesää. Joo. Sitten mä lopetin sen. Joskus varmaan 6-7 luokkaa, silloin mä skeittasin. Mutta kun sulle toi vaatefly on ollut niin tärkeä, niin kai sä tiedät, kuinka paljon skeittaus on vaikuttanut siihen, joo, mikä on fly. Joo, huolella. Mä ostin näitä skeiden vaatteita. Mä kävin skeiden kaupoissa niin aina. Niin kyllä mä jossain Union 5 aina. Ja sitten tässä Turning Pointissa.
Turning Point oli hullu. Mä kävin siellä ostaa Alifea ja jotain tommoista. Niin kuin mä aina tiesin kaikki noi skedeet, vaikka mä en silleen ollut mikään kunnon skeittori. Joo, ja Alife oli ehkä täällä vähän enemmän myytiin just Turning Pointin räppipaikoissa, mutta sekin tulee sit New York, se tulee ihan täysin niinku skeittiporukoista ja niinku Lower East Side ja kaikki se. Mutta kun teillä oli se Jerkhouse-meno, niin... Niin, jäi vähän kesken se, että millaista se niinku huutelu tai suunsoitto siihen liittyen oli. No just jostain niistä hassuista vaatteista. Ja silloin kanssa jengi heitti siitä läppää silleen, että aah, et sun on mukaan noloa tanssia. Koska mun koulussa ei ollut kauheasti muita, jotka teki sitä. Vaan oli joku pari tyyppiä. Ja sit ne, jotka ei osannut tanssia, ne on yrittänyt aina tehdä siitä noloa. Joo, eiks niin? Se on just silleen, mutta se oli silleen mukaan noloa tehdä jotain YouTube-videoita tälleen. Koska kaikki mun kaverit, jotka teki sitä, oli toisessa koulussa, koska mä olin munkaan alasteella. Kaikki mun frendit, jotka jerkas, oli pikkiksi alasteella. Niin sit mulla ei ollut ketään niitä. Ne oli sen lammen toisen koulussa. Joo. Niin sit mulla ei ollut ketään niitä mun frendeisiä, niin meidän koulussa oli mukaan silleen vähän noloa, että mä jerkasin. Kutsuttiinko teitä fruittareiksi vielä vai oliko ne sitä kyllä ennen? Se oli sitä ennen. Sitä ennen oli fruittari. Tai tuli samoihin aikoihin, mä en muista. Menee noin vuodet sekaisin. Toi... Töisvideo tuli ehkä 6 vuotta sitten. Tuolta oli jotain 17-18 saat ollut. Joo, just jotain semmoista. Silloin kun te teitte sen, mä oon niinku kattonut noit konseptihaastatteluita ja muita, että niinku, et pojat teki sen, ne ensimmäiset levytykset tehtiin jossain nuorisotalostudiossa kaikkea. Mutta silloin kun te menitte sinne, eikö se ole Aasiakaupassa tehty? Joo, eikö se on tehty Mooseksen kiskalla Talissa. Aha, niin just, joo, joo. Joo. Niin silloin kun te menitte tekemään sitä, niin oliko teillä vielä se kela siinä vaiheessa, että teette tämän itselle ja kavereille? Joo, no kyllä me tiedettiin, että silleen... Että se saa... Oliko teillä nettiklauttia ja omia henkilökohtaisia? Paljon sulla oli vaikka seuraajia siinä vaiheessa? Mulla oli varmaan... Mulla oli 2000 saleja. Joo. Vladiksella oli ehkä 4000. Mutta oliko Vladiksella seuraajat vaan siksi, että se oli niin leijä jäbä? Joo. Se oli sen takia, koska se oli Vladis. Mulla kyllä jengi ties mut kyllä. Tai sillä koska just high-bendi ja kaikkein silleen, vaan muutenkin stadin kautta. Koska me oltiin niinku leijoja äijä stadissa. Olitteko te vaatekauppiaita myös? Teettekö te sitä, että ostitte netistä vaatteita? Joo, mä tein sitä huolella. Joo. Ja mulla, kyllä mä silloin myin ja high-bendis huolella. Ja sen takia mä just stylasin sen videon silleen. Mulla oli aina vitusti vaatteet. Mutta kyllä se jengi ties meidät jo tossa vaiheessa. Musta tuntui, että se on silleen se autti sitä. Niin teillä oli joku yleisö, jolle te puhuitte jo siinä vaiheessa. Kyllä jengi ties, että me ollaan ne äijät. Mutta toi oli varmaan se töisvideo ja se meininki oli myös varmaan jossain määrin ensimmäisiä semmoisia Suomi-juttuja, missä se tietyllä tavalla pukeutuminen ja katukulttuuri oli melkein yhtä tärkeää kuin niin, se biisi. Jep, että se ei ollut enää vaan mitään musaa. Niin, että se oli kokonaan semmoinen jenkki meno. Niin oli. Sitä ennen, mutta kyllä ehkä Fellan ja näilläkin oli, mutta ei samalla tavalla. Mutta sekin oli enemmän räppiä. Joo, ja sitten musta tuntui, että ennen tota ei hirveästi ollut videoita tai tekemisiä, jossa oli stylisti, joka tuli omat niin, kaveriporukasta. Joo, jep, se stylisti tuli jostain levyyhtiöltä tai niin, jostain. Jep. Niin teillä oli selkeä oma visio siitä, mitä te haluatte tehdä. Totta. Ei tehty semmoisia artisteja. Niin. Toi on vieläkin tosi iso juttu, silleen, että tosi moni artisteilla on vaan joku levyyhtiö stylisti. Sitten näyttää samalta kuin kaikki NPC-artistit. Miksi mä halusin, että joku muu sanoo, miltä mä näytän? Okei, sitten Vladiksella ja noilla alkoi se musajuttu kupliin saman tien. Mitä se teki sulle? No mäkin aloin siinä saman vaan saamaan huolella huomioon. Mä aloin stylaa Vladiksen musavideoita. Ja sitten me niinku tehtiin sitä töisjuttua, töisvaatteet. Ja sitten... Ja oliko töisvaatteiden launcheissa jo vähän samaa meininkiä kuin Vitulleijas? Joo, oli. Mutta ei niinku yhtä isosti, mutta silleen kumminkin. Mutta oli vähän sama idea. Joo, mutta töiskin oli vitun iso juttu silloin. Se oli eka tommonen juttu stadissa. Kyllä mä myös huomaan, että kaikki teiltä edelleen vähän kysellään sen töisjutun perään. Joo, huolella. Jengi vähän antoi sen jotenkin mennä. Kaikilla on niin paljon omia juttuja nyt tietenkin. Mutta sen jälkeen mä olin samaa huomioon huolella. Ja ei siitä kauan mennyt, että mä aloitin Vitulleen. Oliko töis inspiroitunut myös niinku golfwangista ja noista? Joo, oli huolella. Niillä oli kaikki fanitti niitä. Niin, ja sitten niillä oli Lontoossa se joku vaatelaunchi, joka veti kadut täyteen. Ja niinku sellaista meininkiä, että oli joo, teillä oli joku esikuva. Kyllä jengi kaikki me seurattiin niitä. Ja kaikki kuunteli Tyleria ja seurat koko tuota meininkiä. Tylerin Jonkers-video tuli, niin joo, vittu se räjäytti päin. Aijaa. Se oli ihan hullu juttu. Muutenkin se oli ihan sairaasti silloin, kun se tuli. Se oli niin erilainen kuin muut artistit. Niin oli. Sä luulet, että se oli räppäri, mutta sitten se ei ollut räppäri. Niin. Ja siinä oli niin paljon just ympärillä. Ja se oli siistiä, kun A$AP Mob ja noinkin tuli samaan aikaan. Niin. Tai kun A$AP Mob ja nää tuli niitä ennen.
Joo, varmaan joo. Vähän ennen, mutta isossa kuvassa joo, samaan aikaan. Mutta sit toi, sen takia tuli vitusti inspiraatio kaikkea samaan aikaan. Mistä huomasit, että meillä on molemmat hevonen rinnan. Niin, sovit niin. Tiimin kanssa käytiin neuvottelua. Yeah. Mikä oli ensimmäinen vitulleja asia, mitä sä teit? Aurinkolasit, missä tuki vitulleja. Niissä päällä? Oliko se Soulja Boy juttu? Joo, oli. Ja itse asiassa nuo aurinkolasit, ne oli toi, että se Soulja Boy toi läppä, että aurinkolasit missä tuki, se oli Felix Bardini ja se heitti sen idean mulle. Kuka se oli? Feksu. Se on se, joka kuvaa kaikki vitulleja jutut. Niin just, okei. Ja se joka tekee niitä, mä en tiedä, ootko nähnyt niitä tauluja, mitkä on semmosia pisteitä. Niinku rasteri. Joo, kyllä mä luulen, että mä oon. Joo, ne on feksu. Ja sä teit se silleen, että sä ostit jostain halvalla isopidon laseen ja sit kirjoittelit niitä. Joo, siis mä tein vaan läpäällä yhdet semmoset. Joo. Mut sit sen jälkeen me tehtiin paita. Me oltiin, sä tiedät Jenssin ja noin. Joo. Me oltiin niitten toimistolla, sit me tälleen. Me oltiin muokkaamassa tänne Gladenin, silloin se teki nimen Ronnie Frost. Me oltiin muokkaamassa sen musavideon niiden vanhalla toimistolla. Sitten, Bajo? Joo, ei olisi ollut Bajo. Jens oli silloin duunis jollain. Mä en muista, millä lafkalla se oli duunis. Okay. Me oltiin siellä toimistolla tekemään sitä. Silloin oli kyllä jo Bajo. Mutta ne teki niinku jotain. Ihan sama. Me oltiin siellä toimistolla. Sitten muokkaa sitä videoa. Sitten Arifer Supply laittoi mulle tämmöisen viestin, että hei, haluatko tehdä paidan? Silleen. Ne oli nähnyt sun vitulleijan lasit. Ei se ollut niin, mutta Arifa vaan ties mut. Ja se ties vitulleijan. Sitten se laittoi mulle viestiä, hei, haluatko tehdä painan? Kello oli joku 11 yöllä illalla. Ja sitten me vaan oltiin just tekemään sitä videoa kumminkin. Se kysyi, että hei, haluatko tehdä painan? Sitten mä olin vaan, joo, haluan. Voinko mä tulla huomenna aamulla tekemään sen? Sitten se vaan, joo, totta kai, natsa. Voinko lähettää kuvan siitä? Sitten vaan, joo, mä laitan ihan just. Sitten mä olin Matille, että joo, osaatteko te käyttää fotaria? Sitten mä vaan, että joo, mutta meillä on tässä vähän juttu kesken, että me muokataan tämän meidän musavideon. Sitten mä olin vaan, että voidaanko tehdä ihan nopea yksi juttu, että mä sain ihan idiksen. Sitten mä vaan, joo, ok. Sitten mä olin silleen, että laitetaan tää kuva Soulja Boys. Sitten muokataan tuohon taustalle seteleet ja sitten kirjoitetaan tuohon laseihin vituleijan. Sitten me tehtiin se. Sitten seuraavan aamun mä menin 10 aamulla Arifalle. Mä tein sen paidan. Sitten mä laitoin vaan sit kuva IG:ssä ja sitten mä tein joku giveaway ja sitten tälle alkoi vitulleen. Toisin niinku yhden yön aikana. Ja paljon sä teit niitä, muistat sä? En mä tiedä. Niitä mä oon tehnyt siis niinku elämän aikana varmaan ihan vitusti. Yhteensä. Niin, että se jäi joksikin aikaan rullaan se paita, että siinä oli se kuva, että se tehtiin eri värejä. Joo, kesti sika kauan, että mä droppasin ne. Ja siinä on hauska juttu, että siihen puuttuu toinen käsi. siis vieläkin sen paita, siihen puuttuu toinen käsi, koska me ollaan vaan kyhätty sen nopeen. Niin, että se kiireessä photoshopattiin. Joo. Ja sitten mä tajusin sen itse joku puoli vuotta sen jälkeen. Ja ei meillä ole mitään vittua, miksi tossa ei ole toista kättä. Kuka teki graffitilogon? Feksu. Se, missä on semmoinen valuva, sen on tehnyt Feksu. Joo, mutta se, mikä on esimerkiksi nytten, niin kuin mikä on edelleen? Niin se, siis meidän NS-päälogo. Niin. Sen on tehnyt Jimmy Vine. Okei. Okay. Joo. Onko se tehty fontista vai piirretty käsin? Se on piirretty käsin inspiroituneen semmoisesta kuvasta. Joo. Mä näin yhden mimmin sen niskastatskan. Mitä siinä luki? Joku, jotain heaven jotain. Okei. Okay. Sitten se oli niinku saman tyylisellä fontilla. Niin sitten Jimmy jäljitteli sen kautta tekstin vitulleen. Ja sitten siitä tehtiin joku glitter-versio. Joo. Mä luulen, että se oli varmaan sen Soulja Boy jälkeen ensimmäisiä, joka sitten lähti silleen tosi huole. Isosti. Se räähti ihan paskasta. Tai siitä niinku lähti kunnolla vitulleen. Ei me sitä ennen myyty paljon, mutta heti kun mä aloin tekemään noita timantteja, niin... Oliko timantteja tehnyt vielä hirveästi kukaan? Ei ollut. Mä olin eka. Glitteriäkin me tehtiin eka. Me tehtiin Kledos-huppareet, missä oli glitteriä. Me oltiin ekat, jotka teki glitteriä. Olitko sä nähnyt niitä ulkomailla, niitä timanttijuttuja? Joo. Mut siis Arifa siellä vaan oli sitä vitu glitteriä silleen, että täällä voi painaa. Sitten mä olin vaan, että no painetaan tuolla. Koska se silloin ihan alkuun tuli tyyliin pinkkejä paitoja, jossa oli glitter. Joo. Ja se tuntui ihan tosi härskiltä tällaiselle vanhalle miehelle, mikä meininki tää on. Niin. Ai niin, tästä mun piti kysyä. Vitunleija ja sun oma staili on tosi usein leikkinyt sellaisen niinku, joku voisi sanoa naisellisen, mutta feminiinisten asioiden kanssa. Onko se ollut mitenkään tietoinen päätös vai onko se ollut vaan asia, mikä on kiinnostanut sua? En mä tiedä asia, mikä on kiinnostanut, vaan en mä niinku jotenkin koita pukautua feminiinisesti joskus. Se on vaan silleen, että toi on kiva juttu, niin sitten mä käytän sitä. Mutta mä just koitan vaan olla rajoittamat itteni. Tai silleen, että
että en mä niinku, että jos mun tulee mieleen joku juttu ja se on ehkä feminiininen, niin mä en mä anna se haitata mua. Se tuntuu olevan teidän porukas laajemmankin. Jimin jutuissa on aika paljon feminiinisiä juttuja. Gledas pukeutuu aika feminiinisesti, joka on ollut silleen tuntunut, että se on ollut tosi freshiä jättää jälkeensä sit nuorille junnuille, koska sit jos mä ajattelen mun omaa sukupolvea ja vielä meidän välissä olevia sukupolvia, niin on ollut niin paljon sitä semmoista vitun muija läppää ja semmoista, niin, että niinku kaikesta soitetaan suuta. Mutta se on hassu, koska yhdessä vaiheessa jengi oli fruittanut, että silloin kaikki pukeutui feminiinisesti ja yhtäkkiä se vaan lähti pois ja sit. Tai musta se on mennyt tälleen. Oletko nähnyt, mitä Helmille on tapahtunut viime vuosina? En. Kuinka paljon Helmiä pojat rokkaa nykyään? Niin joo, vittu, se on yhtä mikälää. Mä sain ekat Helmet ehkä joskus 3 vuotta sitten tai jotain. Ja mä muistan, että mä en missään tapauksessa sano, että mä oon originaattori, koska asiat tulee silleen, että sä et tiedä, mistä ne tulee. Mutta mä muistan, että kun mä rokkasin niitä, mä en nähnyt ketään, kellä niitä oli. Äijä kleimaa tuolla. Pari viikkoa sitten mä olin jossain bileissä, jossa yhdessä huoneessa oli 6 jäbää, jolla oli Helmet. Kilisää on kaikki. Sitten mä olin vaan, että kaikki cap-rapparit on mun lapsi. Vitun leijan droppi oli se, että kävi se ongelma, että sulle tuli rahat tilille ja pankki laittoi tilinkin. Kerro se juttu. Se oli 2020. Se oli just, että meille tuli niin paljon massia, niin sitten ne. Te myitte ennakkoon kamat. Joo, ei mulla ollut niitä kamoja. Kun mun plääni oli se, että mä saan ne rahat, sitten mä teen ne kamat. Ja sitten mä lähetän ne kamat. Silleen easy beasy. Sitten meille tuli massia ja sitten laittiin. Se eka laittokin sieltä, se laskutusfirma tai se mikä onkaan. Nettikauppa. Joo. Ja sitten laittoi se seuraava, kun se menee semmoista reittiä. Joo. Jokaisessa laittiin ja piti vastailla kysymyksiä. Sitten päästään sen päin. Piti vastailla kysymyksiä. Että sulla oli niinku väärä nimi. Joo. Se oli vitun paha. Paljon se raha oli suunnilleen? No en mä nyt sano 10 tonni? Ei, vitusti enemmän. Okei. Okay. Se oli joku tai 60 mekin. Okei. Okay. Tätä semmoista. Ja se oli niinku mallisto, joka tuli. Vai mitä silloin tuli myyntiin? Joo, timanttihuppareita. Niin just, aivan. Ja sitten te olette tehnyt niitä vielä, mutta teillä oli jengin rahat. Joo. Ja sitten laitettiin tilit kiinni. Joo, vähän keissi. Mut sitten me saatiin ne auki totta kai, koska meillä oli kaikki niinku ihan kunnossa. Mut sitten siinä vaan kesti vitu kauan. Ja sitten, koska se tehdas sanoi, tai siis ne sanoi, että ne vaatteet saa vasta sitten, tai ne alkaa niinku tekee ne. Kun ne näkee rahaa. Joo, tai sille ei ne lähetä niitä vitu blankkeja niin. Tai mitään ennen kuin niillä on ne rahat. Sitten mä olin vaan, ei vittu. Mut sit loppujen lopuksi me saatiin ne tehtyä. Ne tuli, mä painoin niitä siellä Arifalla. Mut sit siinä kesti kans vitu kaava, että me postitettiin, koska me ei osattu. Ja niitä oli niin vitusti, niitä oli oikeesti niin helvetisti. Mä muistan, kun mä vein niitä vaatteet silleen, että mulla oli kaksi tilataksia. Mä olin yksi, mulla oli kaksi tilataksia. Mä vein ne Ullanlinnassa tonne Vuokkiin. Legit kahden tilataksia, ne kuskit vaan nauraa. Ne oli vitu hyviä äijä, ne auttoi mua kantaa niitä bokseja tällä. Okei, jos mä lasken nopeasti, että se huppari on sulle 60, sä myyt sulle 1000 paitaa siinä. Joo, en mä tiedä. Joo. Ja siis kuinka pitkä siitä raosta tuli, että joku osti paidan ja sai paidan, niin kuinka pitkä se väli oli? No parhaat silleen niille, jotka sai nopeimmiten, niin se oli salee joku, ehkä olisiko ollut joku 4,5 viikkoa. Ja niille, joilla kävi paskin säkä? 4 kuukautta. 5 kuukautta. Mä muistan, että jossain vaiheessa vitulle ja somepereessä se oli vaan sitä, että se pyyteli anteeksi, että ne tulee. Joo, oikeesti. Vittu, se oli paha. Mulla ei ikinä ollut noin paljon stressiä oikeesti. Ihme, että mulla on tämmöset hiukset vielä. Mun hiukset on tippunut. Se oli ihan vitu sairas. Tietysti aina kun mä heräsin, mä vaan avaan tietysti mun puhelimen näin. Mitä siellä on taas? Ja sit se on aina, vaan missä on aina, huppari, joo, missä aina uusi keissi. Se oli ihan sairas. Tietysti silleen, että se stressi kun mä heräsin. Heti sit asti kun mä heräsin, mun piti vitu kiire lettiin, mistä täällä mun puhelin on. Pakko nähdä taas mitä uut sinne. 3 puhelua tullut. Kato hypen. Mä vaan, voi vittu. Työllistääks vitulle ja ihmisiä nyt? Joo. Työllistää. Millä tavalla prosessi toimii nyt? No meillä on Akseli Tuulispää hoitaa vähän niinku, että onko hommat pyörii. Niin onko Akseli se, jonka Exceli tuli pelastamaan sut jossain? Joo. Aksu homma hoitaa, että hommat pyörii. Aksu muutenkin vitu kova tekijä. Sitten Elias McCallip tekee meidän graffoi. Ja sitten Felix Bardi ottaa meidän kuvat.
Ja sun ei tarvi... sitten yksi Ikar tekee asiakaspalvelu. Niin, että sun ei tarvi enää aamulla herätä siihen, ei, että on jollekin jäänyt huppari saamat. Ei, koska muutenkin siis se, mitä mä kirjoitan, mä en ole ikinä ollut mikään esseäijä. Se, mitä mä kirjoitan, se ei ole niin hyvä. Se ei silleen sovi tommoseen. Että mä en ole hyvä noissa asiakaspalveluhommissa. Okei, okay, ja nyt... Kerro, miten vitulleja toimii nyt. Mitä, niin kuin, siinä ei ole tavallista tällaista sesonkiajattelua muuta. Sä teet tuotteita silloin, kun susta tuntuu, että sulla on joku tuote. Joo, nykyään on vähän enemmän sesonkiajattelua, mutta ei semmoista mitään fall winter 20-taiteesta, koska eihän me olla semmoinen. Sun pitää aina sanoa, jos joku sanoo, että mikä on siistiä, sit sanoo, että en mä tiedä, mä teen syksyä 23. Niin, mutta siis se on silleen, että kyllä me suunnitellaan, että et voisi tehdä dropin tähän aikaan, sit, että sit seuraava voi olla tähän aikaan yms, tuolla tavalla. Nyt me ollaan suunniteltu pitkälle eteenpäin, että et milloin meillä tulee droppia, mutta emme tiedä tarkalleen, että mitä silloin tulee. Nyt viime viikolla tuli toi Razer. Joo. Ja Razer on virolainen lafka, ja te olette digannut toistenne meiningeistä ja sitten toistenne silleen, että tehdään jotain yhdessä. Joo, siis mä tein niiden kanssa ekan collabin jo joskus 3 vuotta sitten. Okei. Okay. Joo, sitten me ollaan tunnettu joku 5 vuotta sille. Ja te vaan huomasitte niin kuin jostain Suomesta, että on sama joo, meno. Joo, minä se Racerin perustaja. Me vaan nähtiin, että sä asut Virossa, mä asun Suomessa, me tehdään vaatteet, kukaan muu ei tee, linkata. Niin ja sitten Vladiksella oli Virossa Abigail Stallin keikka. Mm. Niin sitten mä puhuin sen Mihailin kanssa. Sitten mä sanoin Vladikselle näille, että tuu, että mennään näkemään mun frendi, että se tekee vaatteet. Sitten mentiin sinne niitä, silloin niillä oli semmoinen pikku kellari vaan. Sitten mentiin sinne, me hengattiin niitä kai näiltä meille vaatteet, sitten me jotain promottiin niitä sillä. Noi katuasiat tollaset, niinku, mitä teillä on ollut, noit droppeja tai pop-up myymälöitä tai jotain, niin tiesittekö te jo netin perusteella, että se meininki on mitä on, vai oliko sellainen päivä, että te tuutte johonkin mestaan ja teille tulee järjestelmää? Joo. Kyllä silloin just 2020 siinä pop-upissa mä hiffasin, että joo, että vittu tuota jengiä on paljon. Missä se pidettiin? Sentimeterissä. Eli? Tuolla Espan siinä vieressä. Niin just joo. Joo, kyllä jo siellä, kun mä pidin siellä Juhon mestassa varjetus vuosi sitä ennen. Sielläkin oli hyvin jengi. Siellä oli joku 50 ihmistä. Ja silloin mä hiffasin, että okei, että tää on se juttu. Hmm. Mut sit se sentimeter oli silleen, että mä vaadittin, että mitä vittu. Et mä en edes pysty sanoa mitään silleen. Oli vittu overwhelmed olo. Juhon mestassa eli varjetussa dropattiin silloin noit timanttihuppareita. Ei, silloin ei ollut vielä timanttihuppareita. Mitä silloin tehtiin? Silloin Soulja Boy paitoi? Ei, silloin oli mun screen printtaamia paitoja, missä on vaan se peruslogo. Joo. Ja sit sentimeterissä? Joo, timantti. Ja se Dima, joo, se muutti, se oli siinä. Onks tytöt ostanut melkein enemmän vitulleja kuin pojat? Joo, silloin se muuttui. Mm. Siihen asti mä näin sen niistä statseistakin. Silloin kun tuli timanttihupparit, niin ne statsit muuttui. Mm. Ja tytöt ostaa enemmän. Siihen asti oli 70% poikia, sen jälkeen 60% ollut tyttö. Ja sit piti varmistaa, että on XS-siä saatavilla. Joo, niin sit mä aloin tekemään S. Musta tuntuu, että jossain vaiheessa, okei, nää on just ehkä näitä asioita, että on hankala sanoa, mitkä on trendejä, hankala sanoa, mitkä tapahtuu vaan semmoisina hitaina muutoksina, mutta sitten samaan aikaan, kun tuli ne timanttihupparit, tuli jotain pinkkejä, pieniä vaatteita sulta, niin sitten farkkujen lantio rupesi tippumaan, sitten kengän kanta rupesi, tai se kengän pohja rupesi kasvamaan, tuli buffalot ja kaikki. Mä olin silleen, että miten, mikä kysyy baksulta, että miten pitää laittaa päälle. Jos sun pitäisi, jos jostain syystä vitulee ja pyyhittäisi pois, ja sit sun omat sosiaalisen median tilit pyyhittäisi pois ja sun nimi vaihettaisi, tietäisitkö missä aloittaisit, jos alkaisit tekemään jotain tollaista uudelleen? Tietäisin, joo. Mutta en mä pystyisi tehdä sitä suoraan samalla tavalla, jos mulla ei olisi kaikki samoja connectioneja, mitä mulla on. Koet sä, että vitulee ja lähti sieltä IRC-galleriasta asti? Joo, huolella. Kyllä mä oon aina tiennyt, että mä tuun tekemään tuommoisia jutuja. Jengi on aina tuntenut mut siitä, että mä tiedän mikä on aina siistiä. Tai jotain, että mä oon silleen aina ollut trendikäs tyyppistä. Niin kyllä se on auttanut, mutta jos mä olisin ollut kuka vaan ja aloittanut tekemään jotain vaatteita, ei se olisi ollut sama juttu. Onko se, että on trendikäs tai että on siisti tyyppi tai on siisti style, niin onko se toinen tapa sanoa se, että pukeutuu silleen niin kuin itse haluaa? No joo. En tiedä, riippuu kenen nyt kysyä. Niin. Tiedätkö? Jonkun mielestä siisti style on se, että sä näet semmoisella Zara-bloggerille. Mm. Se on niin kuin maailman makea juttu. Onko sulla ollut sit se, että sä oot seurannut niin tarkkaan jotain, mitä tapahtuu ulkomailla, joo, ja sitten on ollut joku oma versio siitä? Tämä on se siisti juttu. Tai eikä se, mikä on jossain vaikka Suomesta, jossain tietyssä kenessä, kun siisti juttu. Kyllä mä en uskon siihen, että mä itse tiedän, mikä on se leijuttu. Että muut hiffaisit joskus. Nyt tuli toi It's Not Cartoon-juttu. Joo.
kun se lähti, niin pystyit sä seuraamaan sitä sille isobroidikulmasta tai sillä tavalla, että sä näet, mitä tapahtuu. Joo. Ja kyllä se on hullu nähdä, kun niitä lätsiä on kaikki oli yhtäkkiä. Ne lätsät on räjähtänyt ihan huolella. Ja nyt siitä on tullut meemi, että joku mutsi myy poikansa lippisti, jossa joo, on käsikirjoitettu, jossa on aito, tässä on 8 raitaa. Mut mua ärsytti, että se oli feikki tili, joka se on. Joo, että se on jo tehnyt läpä. Se vähän pilasta meemiä. Niin. Sen 5 vuotta vanhan dropin jälkeen sä et ole tehnyt muita duuneja varsinaisesti kuin vitulle jo. En. Mä koitin hakea Beyondia yhdessä vaiheessa duunia. Okei. Okay. Ei päin, mä en päässyt. Mä en tiedä miksi mä edes hain, koska mä en päässyt. Sitten mä olin vaan niin tai silleen mä koitin etsiä jotain duunia. Koska mä en vaan ollut tehnyt droppia. Siis tää on vitun tyhmä juttu. Mä en ollut tehnyt droppia 4-5 kuukauteen. Sitten mietin, että vittu, mulla ei ole yhtään massia, tiiätsä. Että vittu, mä oon jotain duunia. Mä oon johonkin vaatekauppaan duunia. Sitten joku oli vaan, mä koitin hakea Beyondia, mä riivasin sitä omistajaa, mikä sen nimi Juho. On? Mä riivasin Juhoa vitusti silleen, mä lain joku vitusti DM'in silleen, että ok, no oot sä nyt päättänyt, että pääsemme. Sitten mä eikin päässä sinne. Ja sit mä tein vaan dropin, sit mä sain vitusti massia, sit mä olin vaan, äijä, mitä hittoa, että sä et ollut siinä vaiheessa tajunnut, että sulla on vaatemerkki. Siis mä en tajunnut, että silleen, että toi on niinku ihan oikea meininki. Sit mä tein sen ja sit mä sain saman verran, kun mä olisin ollut tietysti duunissa joku 7 kuukautta. Niin mä mietin, että meinaa vittu, mä oon tyhmä jätkä, että nyt mä teen tätä. Sit sen jälkeen mä oon vaan tehnyt sitä koko ajan. Onks olemassa vitulle ja Oy tai jotain? Joo, on. Ja sit sä maksat sieltä, niin kun maksat sä palkkoja, joo, vai onks noilla kaikilla jäbillä palkkoja. Omat firmat ja ne laskuttaa? Joo, ne laskuttaa. Ei kun siis, joo niin, laskuttaa, kyllä. Ja nyt sulla on semmonen fiilis, että sä teet jotain, mikä työllistää sut aika pitkään. Joo. Ja nyt on hyvä meininki. Nyt mä ollaan siirtymässä uusiin juttuihin. Tai sitä, että me laajennetaan kaikki. Mitä sä haluut tehdä? Mä tiiä. Mä haluan tehdä vähän silleen kaikkea, mistä mä tykkään. Mä tykkään tietysti musiikkialasta ja silleen, että tapahtuma-ala ja vaateala. Noin ne, mistä mä tykkään. Se on se, minkä ympärillä mä elän. Niin mä haluan vaikuttaa noissa aloissa jotenkin. Minkälaiset teidän afterpartit oli nyt? Hullut. Missä ne oli? No niin, Miami Rooftopissa. Se on niinku Stokkan katon. Niin just, okei. Okay. Joo, se oli vitu hauska. Se oli kaikki friendit, jengi oli vitu kivaa. Mua poppailtiin jotain mojet pullaa ja kaadettiin niitä vaan. Silleen me oltiin vitu tyhmä. Jengi meni tyhmäksi. Se oli vitu hauskaa ja kaikilla oli kivaa. Silleen siitä mä tykkäsin. Kaikki on sanonut sen jälkeen vaan vittu kiitti, että meillä oli niin hauskaa. Eiks niin, että teidän meiningin ympärillä ei oo hirveesti ollut semmoista poikien rähinöintiä tai tappelua tai sellaista? Ei vitus, kaikki on frendejä. Koska hyvä, se on ollut jännä juttu, että nyt kun nuoret on tehnyt juttuja, josta on tullut isompia, niin sitten sen ympärille on yleensä tullut semmoista maskuliinista, semmoista niinku riteenröyhistelyä, että sitten tapellaan jossain jonossa tai jotain, niin teillä on ilmeisesti ollut aina koko ajan niinku kiva. Kaikki tekee yhdessä, kaikki vaan auttaa, tietysti se nostaa toisiaan ylöspäin. Siitä mun tykkään muutenkin meidän frendeissä tässä, meidän piirissä. Mitä sanoisit Junnulle, joka haluaa tehdä jonkun oman jutun? Että miten, niin kuin, mitkä on ne kelat, mitä siihen kannattaa liittyä, että sillä on mahdollisuus onnistua? No se, että sä oot valmiin siihen, että se ei eka natsaa, tai tiedätkö? Ja että tulee semmosia hetkiä, kun se ei tuntuu siltä, että se ei tule ollenkaan onnistua. Ja se, että ei kannata vaan pitää niin kuin, ei vaan silleen, että sä toivot, että joku natsaa, vaan sun pitää hiffaa, niin kuin, mitä sun pitää tehdä se eteen. Tai silleen, kun jengi puhuu vaikka jostain manifestoinnin, niin sitten ne vaan ajattelee, että mä haluan tätä, mutta sitten ne ei niinku tee mitään se eteen. Ja toi on musta silleen vittu yksinkertaisesti jotenkin ajattelu. Niin onko se manifest vai manifest? Ei. Mutta silleen en mä tiedä. Ja sitten se mikä on hassu ollut tossa on se, että toi niinku onnistu luomaan tai sen ympärille syntyi niinku muoti-ilmiö ja muoti on ehkä noista geneistä eniten se, joka on niinku gatekeepattu tai siinä ollaan niin mustasukkaisia kaikessa, mitä siitä tapahtuu. Jep. Miten toi, vai tuntuuko susta, että te olette jäänyt kokonaan sen olemassa olevan muotiskenen ympärille? Onko muoti-asiat kiinnostuneet teidän tekemisistä? Sale on, mutta me ei ole niin kiinnostuneet niistä. Niin, te ette tarvitse niitä ehkä. Joo, tai silleen. Kyllä mä tiedän, jengi kiinnostaa, musta tuntuu niitä kiinnostaa toi ilmiönä tosi paljon, mutta ei ehkä niin paljon se, tiedät sä silleen, ei meidän designit ole semmosia, jotka sille saa jonkun aalto vitu professori, niin. Ole se wow, mikä tiedät. Mut ne on silleen tosi makea ilmiö, miten toi vaikuttaa nuoria ja liikuttaa jengiä jotenkin vaatteiden perään.
Musta tuntuu, että tolleen se kiinnostaa. Onko niin. kivijalkakaupat yrittänyt paljon yhteistyötä tai saada myyntiin? Tai... Ei kyllä pahemmin. En mä tiedä, miksi luulisi. Jos mulla olisi kivijalkakauppa, mä vittu pommittaisin mua koko ajan. Mut musta tuntuu, että ne niinku... Eikö ne vittu hifi? Koska jos mulla olisi kivijalkakauppa Suomessa, niin mä koittaisin saada vitulle ja kaikki näitä. Nyt mä annan jollekin tässä gameen. Kyllä mä koittaisin saada noita merkkiä, jotka liikuttaa jengiä. Mitä vittu ne myy jotain, tiedätkö? Silleen ulkomaisia skedemerkkejä, missä kestää kauan, niin. Että ne myy ne kammat, kun ne vois myydä paljon suomalaisia. Niin kun musta tuntuu itsestä, että jos mulla olisi kivijalkakauppa, niin mä vähän niin kuin pelkäisin teidän menoa. Et musta tuntuisi, että mä en ymmärtäisi sitä, että mä osaisin tehdä sitä samalla lailla. Niin, mutta mä koittaisin vaan saada tehdä meidän kanssa yhteistyötä sen takia. Tai muutenkin, jos mä nyt näen, että tulee joku siisti juttu tai joku, vaikka joku toinen juttu kasvaa, niin mä koitan tehdä sen kanssa yhteistyötä, enkä silleen puskaisi poispäin musta. Onko vitulleja tehnyt vielä minkään merkin muun kuin Razerin tai tollasen vähän niin kuin samalla tasolla olevan merkin? Artistien kanssa ja sitten Jimmy Vine. Mm. Onko me mitään muut kolmia? Venaa. Grey Sonicsin kanssa mä tein. No, mikä oli Grey Sonics? Kaksi mun kaveri. Siinä on se Elias, joka tekee meidän graffat ja yksi Ikar. Sen kanssa mä tein. Niin ne tekee kans vaatteita? Joo. Niillä oli joku 200 seuraajaa. Mm. Mä tein, koska ne on homeboys. Niillä on leijamena. Mä just eilen taas törmäsin tohon, kun Melo teki skeittareiden kanssa, se oli siistiä, kun Melo teki niin kuin lanseeras biisejä silleen, että oli Ollin skedepartti. Joo, se oli hauska. Se oli niin kuin hiffattiin mennä jotenkin hauskoilla tavoilla niin kuin rajojen yli. Te, mä oon tehnyt muitakaan. Mä haluin sitä. Mä oon tehnyt vaan räppärien kanssa, silleen mun friendien kanssa. Hmm. Ei mulla ole muita friendejä, jotka, joilla on vaatemerkki, niin ehkä se niin. Ei tehnyt. Missä noi Razer-vaatteet tehtiin? Portugalissa. Koska ne oli sitten jo vaatevalmistamista, että ne ei ollut enää mitään painamista. Joo, se on ihan eri meininki. Mekin aletaan nyt jos tekee siellä samoilla tehtävä. Että te alatte tekee omia kaavoja ja muuta? Joo, meillä on jo. Me ollaan nyt tehty omia kaavoja. Okei. Okay. Joo. Mitä te olette tehnyt muuta kuin tuon Razerin, joka on ollut niin kuin muutakin kuin printtiä? Että se on jotain... Teitkö nahkavaatteet? Ei. Joo, mä oon tehnyt nahkahousut ja nahkatakin, niin. Mä en eikin tullut virallisesti myyntiin. Ei, ne oli vaan niinku omia? Joo. Mä oon tehnyt bandanoit silleen käsin. Jimmy Vain vitulle ja bandanat mä tein käsin. Silkipaino? Joo, selipaino ja sit mä niinku vaan saumuroin. Silloin mä olin tuossa vittu Stadi ammattiopistossa muoti- ja tekstiilialalla. Tai mä olin siellä 2 kuukautta, sit mä lopetin sen. Lopetit se sitten, että susta tuntuu, että sä et tarvi sitä. Joo, mietin, mitä vittua mä teen täällä, kun mä olin siellä varmaan listoilla, mä olin ehkä joku 8 kuukautta, kunnes ne potki mut sieltä pois. Se oli kiva, koska mä en sinne listoille vielä, koska mulla oli se bussilippu. Mm. Se oli vittu jees. Pysty käyttämään noin bussiin. Mut musta tuntuu, että tää tulee olemaan ongelma, jota koulut kohtaa. Et niiden on hankala saada asiasta kiinnostuneita junnuja sisään, koska ne junnut pystyy opettelemaan ne asiat nopeammin tekemällä. No just se, ja koska mä mietin siinä sitä, että mä olin siellä koulussa, sit siellä samaan aikaan mulla oli silleen vitulleen meiningit jo menossa. Mm. Ja sen takia mä mietin, mua ei kiinnostanut, mä olin lopettanut lukion kesken. Sitten mä mietin, ja mun äitikin, ja kaikki haluaa, että mä oon koulussa. Sitten mä olin vaan, no vittu, silleen, että ei oo muutkaan tekemistä, niin kyllä mä menen johonkin kouluun. Mä menin sitten johonkin vitun muoti- ja tekstiilikouluun, koska ihan kun mä pääsin johonkin Aaltoon. Silleen, en mä edes oo käynyt muuta. Sun broidissa oli kans? Joo, mun broidi oli siellä, niin mä tiesin, että okei, että toi on hyvä meininki. Koska mulla oli, mä oon käynyt vaan peruskoulu. Sitten mä hain sinne kouluun, mä pääsin sinne, sit mä aloitin siellä niinku amikses. Sitten siellä me vaan ommeltiin jotain, mä ompelin jotain ihme vitu. Sillä jotain ihan turhaa ns. Niin kuin mulle. Ja sit mä olin siellä just joku 3 kuukautta, niin sit mä en tajunnut sitä, että oikeesti sun pitää olla joka päivä koulussa. Silleen 8-4, joka päivä. Ja sit mulla tuli siitä ongelmiin se opettajan kanssa koko ajan, koska mä olin silleen, että mulla on jotkut kuvaukset huomenna, tai sit mulla on jotain, että en mä oikeesti ihan joka päivä voi olla siellä. Mun vaatimerkillä menee liian lujaa, joo, että mä en kerkeä. Ja sit mä olin vaan skippaa, ja sit en mä käynyt siellä enää ollenkaan. Sit joskus tuli vaan kirje, että sut on erotit. Mut se oli hyvät 3 kuukautta, mä opin saumuroimaan. Ootsä tehnyt sen jälkeen protoja? Ootsä tehnyt omia protoja? En mä enää, musta tuntuu mulle enää tatsia. Onko sun joku vaatesuunnittelija friendi, kenen kanssa teet kaavoja tollasti? Joo, on. Ja onko se jotain, mihin sä haluat mennä? Haluat sä, että jossain vaiheessa on ulkona vaatteet, niin kuin, joiden muotoa ei voi saada mistään muualta kuin niin vituleen? Joo, todellakin, mutta... Aika hyviä muotoja on jo tehty. Niin. Sä tiedät, mitä vittua, tuolla on niin paljon muotoja tehty ja ne on muokkaantunut ajan aikaan, tiedät, silleen, että mä oon oikeesti hivoin. Niin, mä tiedän, silleen,
ihan kun mä keksin jonkun semmoisen niin hyvän muodon. Niin, mutta toi on just se, että jos sä dikkaat perusasioista. Mulla on se, että mä haluan löytää tavallisen hupparin, mä haluan löytää tavalliset housut. Niin mutta sitten kun muodissa on niin paljon myös sitä, että halutaan rikkoa se asia, joka toimii. Niin, se on vähän erikoksi. Ei vitulle ole mikään noin eksperimentaalinen. Silleen, että nää on hyvät kollega, nää on vitu hyvät kollegahousut. Nää on ihan perus. Mä tykkään näistä vitusti. En mä halua, että nää menee jotenkin. Silleen oudista, koska totta kai nää, sen takia näitä käytetään, koska nää on niin vitu hyvä. Sua kiinnostaa se, että minkä värinen se on tai mitä niissä on. Tai joo, minkä ja se, ehkä mä ajattelin hyvät materiaalit. Ja se pikku yksityiskohdat, että tässä on vetskä, niin tässä on pikku tasku, mihin sä voit laittaa piilottaa jotain tai tiedätkö. Tuommoiset jutut on musta paljon siistimpiä kuin joku uudet muodot ja kaikki. Mä näin sen pupun, minkä sä olit tehnyt Viivihuuskalle. Joo, eikö se ole makea? Se oli vitu Leija, ex-vitu Viivi. Joo, vitu. Niin. Se olisikin hauska. Se olisi ollut parempi, että siinä olisi lukenut vitun. Joo. Onko missään verkkopalveluissa tullut ongelmaa siitä, että teillä on vittusana siinä nimessä? Ei oo. Mun osakeyhtiönkin nimi on Vitun Leija. Mä en tajua, siellä oli joku väsynäin, se ei hyppännyt. Se on legit Vitun Leija Oy. Jos mä ikinä näen, että siinä nimessä on tähti, niin mä tuun vetämään sua korvilla. Mut mä en tajua, miten toi meni läpi. Siellä oli joku kesätyöläinen. Niin. Ja se on Oy. Joo, se on ihan virallisesti rekisterissä. Kaikki. Onko se yhteen vai kaksi eri sanaa? Yhteen. Vitun Leija Oy. Joo, musta tuntuu sen takia se vaan yhteen. No niin, tietysti, ajatellaan mennä. Mä olin joskus vuosia sitten, 10 vuotta sitten, mä olin Daniel Palillon kanssa New Yorkista ja me oltiin yhtä aikaa siellä. Sitten silloin oli sen semmoinen oma paita, jossa luki, että I hate myself and I want to die. Sitten me kävellään sen kanssa kadulla ja sitten joku nainen tuli ja pysäyttää sitä, että oh, your shirt. I know a really nice place for you to do that. Se loukkaantui siitä todella. Oikeesti. Onko vitun Leijas tullut kukaan sanoa mitään? No ei, mutta kyllä se on vaan semmoista, että jengi käveli joku. Ai se maiskottaa sulta. Päästetään joku tommosen äänen, mutta ei kyllä oikeesti, ei kyllä pahemmin. Ei muutenkaan Suomessa kehtaisi sanoa mitään. Jengi vaan tuijottaa. Mutta muista kyllä, mulla oli semmoinen paita, missä luki porno. Niin sitä kaikkea, siitä tuli joku sanoa joskus, että ei nyt tommosia sakkeja. Se oli vittu hieno paita. Meidän yläasteella oli yhdellä jätkällä Pamela Anderson T-paita, jossa oli erilaisia Pamela Anderson tissikuvia siinä paidassa. Ja sitten opettaja tuli sanoa silleen, että sen pitää laittaa huppari päälle. Ei mikään ihme. Tota mä oon just miettinyt, silleen kun mä mietin esim. Jotain mun omia ala-asteja tai aikaopeja. Ja sit kun jengillä on paita, niin meistä lukee fuck vitun Leija. Tiedätkö, vittu Leija. Niin. Se on niinku liikin vittu Leija. Ja sit mä oisin miettinyt, jos mä oisin mennyt kouluun täällä painaa, niin hitto mitä mun opettajat ois suuttuneet. Eihän toi niinku menis läpi ikin. Niin mä oon miettinyt nyt, että käyttääks jengi noit koulussa. Silleen etenkin sitä fuck vitun Leija. Mä yhden videon mä näin, kun joku muija oli koulussa, sit se ope huusi, että no niin, nyt paita pois ja jotain. Silleen ne ei saa pitää sitä. Ja yhden tyypin luokkakuvassa sen vitulle ja paita oli blurrattu. Oh wow! Joo, se on sensuroitu. Onhan sulla talle se? Joo. Siit sun pitää ottaa screenshot ja niin tehdä siit pitää, paita, että se on blurrattu. Se oli hyvä. Mut toi fuck vitulle ja vähän sama kella. Me tehtiin silloin, kun skeittaus alkoi kasvaa isommaksi ja sitten oli semmoinen läppä, että jengi huusi, että skeittarit on homoi. Joo. Ja se oli vähän niin kuin ennen fruittareet, kun skeittarit vaan pukeutui eri lailla, niin sitten kun oltiin niin oltiin niin fragiileja se oman miehisyyden kanssa, että kaikki muut oli vaan sitten homo, jos ne oli erilaisia. Niin sitten kun me kuunneltiin sitä aikaa, me tehtiin mun friendin kanssa 2000 tarraa, jos luki skeittarit on homoi, ja sitten me laitettiin niitä kaupunki täyteen. Niin se on vähän sama kuin toi fakti tulee. Joo, niinkin, just tällä. Että ottaa ne aseet omiin käsiin, ennen kuin joku muu pääsee dissaan. Okei, no mennään sille. Mutta se olisi hauska myös, että tekisi fuck vitun Leija dropin, jonka myisi sillä tavalla, että se näyttää vihaprojektilta. Toi oli mun plääni eka. Yeah. Mä just mietin, kun mulla tuli toi fuck vitun Leija mieleen, ja silloin me saatiin vitusti vihaa, niin mä mietin, että vittu, että teinkö mä sen just tolleen? Teinkö mä silleen, että mä teen joku feikki profiilin tai jotain, sitten mä laitan hypendiin, hei, no niin, nyt näytetään niin, näin. Tekee sille fuck vitun Leija IG-tilinä. Ja sitten, et jengi olisi ostanut, sit sen jälkeen mä et laittaa jotain kuva jostain stackisiin. Kiitti kaikille. Nyt mä en kuule mitään. Mut sitten en mä tehnyt sitä, mä olin vaan ihan samasta. Kuinka monta artikkelia suunnilleen vitun Leija on tehnyt? Mitä niin, toi meinaa? Artikkeli. Niin kuin dropit on erikseen, mutta sitten jos droppien sisällä vielä niin kuin irralliset paidat, kuinka monta eri vitun Leija vaatetta on toi jossain ulkopuolella? Varmaan joku. Ehkä alle 20 kumminkin. Joo. Se oli jotain 15.
musta tuntuu. Ja yleensä dropit on about 1000 per tuote tai jotain? Ei, vitos. Ei niin paljon? Ei. Okei. Okay. Tämä ei ihan liikaa, ei minua en paljon. Mut joskus meillä on vaan tosi iso droppeja. Sitten joskus paljon rauhallisempi. Se riippuu tuotteesta tosi paljon. Ja joskus on sellaisia droppeja, jotka on tosi pieniä, että ne myy nopeasti loppuun. Joo. Paljon on, mikä on tuote, joka on kasvanut eniten jälkimarkkinoilla arvoa? Että onko ollut jotain, mitä myydään nyt kalliina ulospäin? En tiedä, ne timanttihupparit, niitä vaan hengi rakastaa niin vitusti. Ne on niin rareja. Paljon sä oot nähnyt, että sellaista myydään? Pahimmillaan mä näin kahdella hudalla. Ja mä tein sen Tisen kanssa yhteistyön. Niin sitten ne sanoi, että joku oli koettanut maksaa tonnia yhdessä semmoisesta hupparista. Eikö ne Tise-jutut ollut silleen, että sä otit käytettyjä vaatteita ja kustomoit niitä? Joo, ja kelaa 400 ihmistä koitti ostaa sitä yhtä hupparia. Se yksi vitun Marlboro-huppari, missä on timanteen musta logo, niin 400 ihmistä koitti ostaa sitä samaa hupparia. Ja oliko sille kiinteä hinta, kun joo, se myyti joo, ja sitten se yksi sai sen, sitten 400 ihmistä koitti tarjota siitä rahaa, menee ei saanut sitä ostettua. Ja sitten ja sit sen jälkeen ne oli saanut viestejä, että joku koitti ostaa sitä tonneille kaikki. Mä just tänään mä kävin siellä Tisen polvavista, ne kertoi mulle tommoni. Mä mitä vittu. Et vois tehdä semmosen uuden täältä. Mutta toi, jos miettii vaikka Supremea, mitä sille kävi, niin senhän koko juttu perustui niin pitkään siihen. Ja kyllä edelleenkin, että niinku, et sä voit digata siitä, mutta se ei ole päivänselvää, että sä voit ostaa sitä. Niin, että niinku, et se ei ole aina siitä kiinni, että kuinka paljon sä haluat, että se voi myös tsäkästä ja kaikesta muusta kiinni, että saat sä ostettua sitä. Jos sulut vietäisi nyt vitulle ja pois, niin mitä sä tekisit? Mä oon miettinyt tätä monta kertaa. Musta tuntuu, että mä tekisin jotain, mä koittaisin päästä ehkä johonkin levyyhtiöön duuniin. Tai sit mä tekisin jotain, mä tekisin varmaan paljon stylaamista ja mallin hommia. Ootko sä tehnyt stylaamista? Joo, stylaamista mä teen silleen jatkuvasti joka viikko. Tai ei, vaan joka kuukausi mulla on joku varmaan pari stylauskeikkaa. Mainoksia, musavideoita, tollaista niin perustaa. Joo, viimeksi mä tein sen Joalinin musavideo. Sen mä stylasin. Ja sitä ennen, sit mulla oli viime kuuskin joku pari keikkaa. Mut niistä mä laitan sille IGC pahemmin. Mä vaan teen niitä sille sivus. Silleen, että niistä saa massia ja se on hauskaa muutenkin. Mut musta tuntuu, että mä stylaisin ja tekisin mallihommia. Suurimmaksi osaksi. Kun se olisi tosi kiinnostavaa, että jos vaan yhtäkkiä niin kuin tylsistyisi tuohon pitulle. Niin. Ja no, kyllä jos vaan tylsistyin. Sitten mä en edes tehnyt sitä hetkeä, johonkin 8 kuukautta. En mä tehnyt silleen mitään. Sitten mä taas tain innon takaisin. Mä olin tosi semmonen, että mä innostun jostain. Sitten mä vaan teen joko päivä, mä en edes nuku, mä vaan teen sitä. Sitten yhtäkkiä mä en kiinnosta yhtään. Niin eikö ton takia olla nuoria? Ei. Että tehdään tyhmästi, mennään tyhmäksi. Niin, tyhmäksi. Oletko sä julkaissut vielä yhtään omaa biisiä? Mä oon meinannut. Pelkkiä fiittejä? Joo, pelkkiä fiittejä. Niitä on joku 5-6? Ei, 4. On Turisti toi uusi. 3. Okay. Turisti? Turistin Tyhmäksi. Ja Melomaarimekko. Joo, Melomaarimekko ja sit Turisti Aslak Jeans. Se Aslak Jeans on himmeä. Aslak Jeans. Eli mä oon räppäri. Miltä susta tuntui, kun Melo sanoi sen biisille, että tein Marimekos leijon, mutta sit mä enää edes pukeudu siihen. Joo, se oli hullu. Tai oli vittu mä fiilasin, kun se heitti tämän lämpää. Saitko Marimekolta koskaan kamaa? Joo, kyllä ne alkoi lähettelemään mulle vaatteet sen. Mut sit siinä vaiheessa oli lopettu. Joo, niin. Siinä vaiheessa ei ole enää mulle yhtä leijon juttu. En mä siinä loppuvaiheessa edes käyttänyt niin. Mut joo, kyllä musta tuntuu, että niinku vaikutitte siihen. Huoleen. Kyllä me nostettiin sitä hintaa. Price went up. Lyhyt farkkutakkei. Joo. Haluatko tehdä 5 vuoden päästä vielä vitulleen? Joo, kyllä mä tiedän, että sitä brändiä tehdään vieläkin. Mutta en mä tiedä miten. Se oikeesti nähdä, mutta nyt kyllä mä haluan tehdä, nyt mä haluan viedä sen isommaksi oikeesti. Silleen ihan legitiksi. Silleen, että on 7 housut ja 8 paitaa myynnissä. Joo, ja virallisemmaksi. Meillä on kaikkea tapahtumia ja kaikkea. Tietysti. Haluatko sä, että jossain vaiheessa on vitulleja kauppa vai haluatko sä, että se pyörii aina pop-upien kautta? Musta tuntuu, että mä haluan kaupan jossain vaiheessa. Mutta ehkä mä haluaisin kaupan, missä olisi vitulleja ja kaikkea muuta. Niin. Sen mä haluaisin tehdä jossain vaiheessa. Tai se on ollut mun elämä. Jossain vaiheessa mä tein kyllä kivijalkakaupan, missä tulee stadin leijakauppa. Ja sit siellä myydään saleista vitulleijaa, jotain muita eurooppalaisia merkkejä.
Ja sitten ehkä jotain muita juttuja. Hmm. Tomme tein jossain vaiheessa, en tiedä, tarvii rahoittajia jotain, mutta se toi niinku... Ei välttämättä, jos tekee tarpeeksi monta vitulle airdroppia. Niin, jep. Mutta toi silleen, minkä mä haluan, silleen mun on pakko tehdä se joku päivä. Hmm. Se on semmoinen lapsuuden. Miten sä suhtaudut muuhun meininkiin, mitä Helsinki tekee tai mitä Helsingissä tapahtuu? Onko sun mielestä Helsingissä hyvä meno? On ihan sairas. Kaikki katsoo muistimaista Helsinkiä. Mä tiedän, aina mä käyn jossain Euroopassa jossain. Jengi on se aina haippaa Helsinkiä. Vittu, teillä on siisti meininki, kun ei enää muualla semmoista. Hmm. Koska kaikki on kelannut, että Helsinki on ihan erilainen mesta. Nyt ne silleen näkee, mitä täällä tapahtuu. Niin ehkä se on myös helsinkiläisille vähän semmoinen aalto, että meillä oli aika pitkään ehkä silleen skisisti huono itsetunto. Me katsottiin Ruotsiin ja me katsottiin muihin mestoihin. Mutta en tiedä, nyt me, tai meidän jengi ainakin, me repataan huolelle Helsinkiin, me ollaan se study Helsinki, että me aina tehdään selkeästi, että me ollaan vittu Helsingistä. Hmm. Musta se on siisti juttu. Ehkä asioiden vaan pitää mennä tarpeeksi nukkumaan, että sitten jengi kokee taas, että tässä voi tehdä asioita. Koska kyllä tämä tapahtuu ihan sikasiistejä juttuja, semmoisia mitä ei tapahdu. Kyllä tämä on vitusti siistiä, että me ei niinku Tukholmassa tai jossain Köpiksessä helposti. Näet sä vielä niinku sua nuorempia junnoja? Joiden tekemisestä katsot silleen, että mä en osaisi tehdä tota, että toi siis on jo sellainen. Joo, mä tiedän jotain, on vitusti jotain meitkin paljon nuorempia, joille siisti meininki. Jotain noit. Esimerkiksi yksi, en mä tiedä, mä named, tai silleen turhailmalla nyt jotain named. Mutta se on musta aina hauska ilmiö, kun jossain vaiheessa, että kyllähän te nyt olette vielä nuoria, mutta ette nyt enää mitään joo, lapsi ei vitus, jep. Niin, mekin ollaan ihan aikuisia. Niin, että se, että sitten kun alkaa näkee, että nyt tulee junnuja, jotka pystyy jo tekemään asioita, joita mä en enää osaisi tehdä, niin se on hauskaa. Se on siisti nähdä, että niitä pitää just, se on musta just se, että niihin pitää suhtautua silleen, että sä autat niitä ja pushaat niitä. Koska muuten saat vaan se vitu, saat se räkis, jota itse on kattonut ennen aina. Niin. Ja meikä haluaa olla toi jäi. Portinvartijoita. Just niin. Onko jotain, mitä sä haluat sanoa junnuille? Tiiä vaan, tehkää. Tai onko jotain, mitä sä haluat sanoa keskusteluohjelmassa, kun sulla on mahdollisuus? Mä en tiiä, ei mulla tule kyllä mieleen mitään. Ei mulla ehkä mitään tärkeää sanottavaa. Mä oon nyt vaan chillannut oikeesti. Mulla on ollut semmoset viikot nyt, että mä en jaksa enää tehdä mitään. Mä oon nyt vaan hengaa. Mutta onko nyt se, että kaikki on tehty hetkeksi? Joo, onneksi. Meillä oli just tänään mulla oli se teaser-droppi. Viime viikolla mulla oli vittu pop-up ja jotkut after-partit. Sitä aikaisempaan viikkoon meillä oli se iso kelliot ja sit se koko vitu hulavelo siinä. Se me jaettiin paitoja. Sitten nyt meillä on se Racer Online-droppi kohta, mutta nyt me saadaan chillaa hetkeä, ei mitään. Isä Kelli, että Suomi-biisistä oli tullut Suomi-Spotifysta riimatuin päiväbiisi. Joo, se oli ihan hullu. Ja sitten meillä oli se tapahtuma saman päivän, se oli ihan tää jengi. Tuntuuko susta, että ne oli sama jengi, Isä Kelli, että jengi ja vitulleja jengi? Ei, kyllä meni vähän ristiin, siinä näki se. Siinä oli sama asia, kun se, kun siellä jossain jenkkifestareja kerran oli silleen, että oli Playboy-kartin, oli eka Playboy-kartin keikka, ja sen jälkeen oli Miley Cyrusin keikka. Niin sitten Miley Cyrus-keikan sille fanit oli mennyt sinne eteen. Tiedätkö, jonottaa? Joo. Ja sitten tuli Playboy-kartin keikka, ja jengi tuli sinne sitten, että se jengi muussaanti ja kaikki, ja ne pikkutytöt valitti sikan. Ja tiedätkö, silleen, tuolla oli käynyt vähän sama silleen, että musta tuntuu, että ne vitulleja tyypit, jotkut Isaac Elliot-fanit oli mennyt vähän, tiedätkö, ristiin. Okei. Okay. Että Isä Kelliot jengi oli ehkä vähän nuorempia tyttöjä. Joo. Ja sit siellä on jotain vanhempia poikia, jotka jotain vitulee faneja. Niin sit musta tuntuu, että on. Hei, on ollut tosi vitun inspiroivaa. Mä en tiedä, miten me ollaan edes alun perin tavattu, mutta sä oot ollut varmaan joku 18-19. Niin joo, musta tuntuu. Sitten kauan kun me ollaan tavattu, niin sit musta on tuntunut koko ajan, että kun silloin se oli niin pientä, niin sitten mä en enää edes huomaa, että se kasvaa isoksi, koska se tuntuu musta, sun tekeminen tuntuu koko ajan samalta. Niin, jep. Niin sit se on ihan tosi inspiroivaa. Joo, vitu kiva kuulla. Mutta sekin on, sitä ei itsekään huomaa, kun se kasvaa. Tai silleen, että nyt etenkin se on, musta tuntuu, että se on mennyt vähän eri levelille, kun on tullut jotain lehtijuttuja tuommoisia. Nyt Iltalehti kirjoitti, se jotenkin vähän niin kuin silleen validoi sitä tekemistä. Joo, ja nyt alkaa tulla just semmoiset silmät kattoja, jotka on ennen kattonut. Se on just vähän outoa. Ja sit kohta tulee jotain uusia artikkeleita, mulla oli just jotain haastiksia, musta tuntuu, että sitten räjähtää taas kunnolla. Mut sitten se niin kuin ehkä vaikea juttu on sitten niin kuin se, että miten saa pidettyä meiningin samana, vaikka ympäröivä maailma muuttuu. Niin, just se. Et muistaa tietyllä tavalla ne syyt, mitkä on tehnyt siitä siistiä. Niin, mutta se ehkä, mun mielestä se olisi kivempi olla jopa UG.
Mutta nyt meistä on tulossa mainstream. Kyllä sekin on. Sun pitää vaan painaa punaista luuria, kun toimittajat soittaa. Niin. Nyt pitää käyttäytyä paremmin. Niin. Tai munkin pitää käyttäytyä niin. paremmin. En mä voi sille käyttäytyä samalla tavalla, kun mä aina käyttäytyn. Sun pitää antaa haastatteluja vaan hyville medioille. Niin, juuri niin. Juuri niin. En mä voi niin. Nyt pitää olla tarkka, ettei sano mitään tyhmää, että tekee jotain hassua. Hei, vaka menee tyhmäksi. Joo, okei. Okay. Tuhannet kiitokset, hyvää kesää ja hyvää kaikkea. Ja sit vielä joku päivä tehdään vitun faija. Yes, juuri näin. Yes, peace. Loistavaa.